Anteeksi, jaa, videokäipet. Tänään me muutamme natukki trendiä. Tytle, missä toimut varsti? Tänään teemme siis kykkä sama raskus kuin siis eelmine kord. Nüüd lõuatõmbed tulevad selle vööga. Lisa raskusega 5 kilo. Tippe nüüd 5 kilo vastukaalu vähemaks. Ja ülepress jääb samaks. Ja vielä lisää, me niin paljon, että eelminen kort tuli 60, että nyt pitää saamaan rohkeen. Ja mä otan korralliksi surveen ja start. Korallik alkaa sen kova surve sisseen ja siis hakkaa tekemään tosiselt. Pää pystyy. Nyt liiku paljon kerkeämmältä kuin eelminen kortti. Lase vaan sieltä samat rajat. Väkä hästi liiku. Takumikette. ACDC nyt mänki, nyt pitää tekemään siellä eikä. Väkä hästi liiku. No niin, kohe kiinni. Olet tekemässä soojaa, niin siis haluat. Sun liikup niin hästi sekaa, että se on varsti tekemään sitäkaan lisäraskuseta jopa. Se viimeinen on alati raskea, kun siinä on jo tricepsit ja muut kasutettu. Aika samassa se on viimeinen ja kun te proovitte kunnakin sitä high intensity-trenniä, niin se
se on, kun sä tiedät, että se on viimeinen harjoitus ja se vaan tulee ja tulee. Sitten kelikkuut on jopa sellainen kuin kerkentys, että se on viimeinen harjoitus. Löpsonat. Tunsit isen nyt kykläksenä kuin puolen paremmin kuin elminen kort. Elminen kort mä yttäisin, että kohen näkin, että se ei lähe hästi, kun se läks aeklaset liikkumaan. Ja prääku se liikkuu kohenna kuin sujuvalt ja kiiremmin. Ja siitä oli nähdä, että tulee paljon. Et mä ise ei aruttanut aikaa, se ise yle 10 tuli vistä. Vai no, niimoodi päris, no 7-8-9, niin. Midagi niimoodi. Eelmisest kindlasti paar tükki rohkem. Sama, se dipis on nähdä, et järgmine kord kas keharaskusega vai siis jopa varsti lisäraskusega. Lõuetõmme oli ka parem. Jaa. Ei räägi pikemmält. Jaa.